Kaasassa soditaan ja tuhansia sivilejä on jo kuollut, mutta miksi vasemmisto tukee Palestiinaa ja oikeisto Israelia? Tästä puhutaan nyt paikalla vasemmistoliiton kansanedustaja Anna Kontula ja Lähi-idän asiantuntija kokoomuksen valtuutettu Seida Sohrabi. Tervetuloa. Kiitos. Anna, äh, viisi viikkoa sitten Hamas hyökkäsi Israelin ja tappoi noin 1200 ihmistä, joista suuri osa oli sivileitä. Vasemmisto on nyt tässä syytetty pikkasen äh, terrori vähättelystä, niin tuomitsetko sinä Hamasin iskut ihan ilman muttia ja jositteluja? En. Mä en ole tuominut mitään muitakaan iskuja vuosikymmeniin. Mä katson, että koko tämä keskustelu siitä kuka tuomitsee, mitä tuomitsee, tuomitseeko oikein, oliko oikea sävy, oliko siellä muttia vai eikö ollut muttia, on lähinnä hyvinvoivien länkkärien keskinäistä käsien pesupeliä, johon mä en halua osallistua. Miksi et sä halua tuomita tämän? Jos tyyppistä? mä haluaisin olla tuomita asioita, niin mä ryhtyisin tuomareksi. Sen sijaan, että mä haluaisin tuomita asioita, niin mun mielestä poliitikon kannalta relevantti kysymys on, että miten korjataan vauriot ja estetään samanlaisten tapahtumien uusiutuminen. Pit ja siinä olennaisempaa kuin äh, antaa ykselitteisiä tuomioita on pyrkiä ymmärtämään, mitä on tapahtunut, miksi se on tapahtunut, miten oltaisiin voitu toimia toisin, jotta se ei olisi tapahtunut, miten ehkä tästä mennään eteenpäin. Eikö tuomitse esimerkiksi Israelin toimintaa? Äh, en mä ole sitäkään tuominnut. En. Etkö et tuomitse et mä, mä, en osallistu lainkaan tähän tuomitsemispeliin, koska mun mielestä se kääntää huomioon tämmöiseen niin kuin, ähm, Länsimaalaisten keskinäiseen pallotteluun, joka musta on niinku triviaalia tässä asiassa. Mua kiinnostaa se, että ihmisiä kuolee. Ei mua kiinnosta se, että mitä mieltä, ne, mitä mieltä ja millaisilla äänenpainoilla joku tuntematon Jamppa Lännessä on, on tota, niin näistä asioista. Pidätkö sinä Hamasia terrorijärjestönä? Hamas on EU-määritelmän mukaan terroristijärjestö. Samanaikaisesti se on myös. Viimeisimmän, niin kuin viimeisimpien vaalien, turvallisten ja legitiimien vaalien, niin vaaleilla valittu hallinnon ylläpitäjä Kaasan avovankila-alueella. Mitä mieltä Seida Sorabi, kansanedustaja, ei suostu tuomitsemaan terrori -iskua? Onko oikein ymmärretty perustelut? No en kyllä ihan täysin ymmärrä perusteluja, koska mä näkisin näin, että, että sä voit sekä että, eli tuomita, väkivaltaiset iskut, jossa raiskataan, murhataan, kidutetaan ihmisiä, otetaan panttivankeja ja sitten samaan aikaan miettiä, että miten tästä eteenpäin. Eli kun toit juuri esille sen, että sua kiinnostaa tietää, että, että miten tästä voidaan mennä eteenpäin ja mä oon ihan täysin samaa mieltä, että meidän täytyy miettiä, että miten me voidaan saada nämä väkivaltaisuudet äh, tota, vähennettyä aivan minimiin ja, ja sitten samaan aikaan siinä ei ole mitään äh, väärää tai, tai mitään niin kuin, outoa tuomita tällaista iskua, kun me kuitenkin tiedetään, että, että minkälaisia tekoja, minkälaisiin tekoihin Amazon on tota ryhtynyt. Mutta näinhän se ei ole mennyt, ei tässä konfliktissa eikä missään muussakaan konfliktissa tätä ennen, vaan tätä on nyt vuosikausia käyty tätä keskustelua, että kuka tuomitsee missäkin konfliktissa kenetkin ja milläkin äänen painolla. Ja jos minä tuomitsen, niin sitten siellä seuraa puheenvuoroon, että, mutta tarkoittiko se sitä todella? Ja jos se tuomitsi tämän, niin miksi se ei tuominut tätä muuta sitten, tätä toista tapausta täällä ja niin poispäin? Että ei se tapahdu niin, että kun tuomitaan, niin sen jälkeen lähdetään miettimään, Miten tästä eteenpäin, vaan se tapahtuu niin, että jäädään velloon siihen, niin kuin, jossa niin kuin, rakennetaan omaa länsimaista identiteettipolitiikkaa, eikä suinkaan siihen, että mentäisi etsiä ratkaisuja, joita tässä tilanteessa todellakin tarvittaisiin. Musta se on erikoinen. Ja se, se, ei, se ei ole pelkästään tähän konfliktiin sitoutuun, vaan näin, näin tapahtuu itse asiassa toistuvasti meidän mm -hmm. keskustelussa, että jumiudutaan siihen, kuka tuomitsi mitäkin oikealla tavalla. Se liittyy Mutta jos jotkut, jotkut takertuu siihen, että kuka tuomitsi, mitä tuomitsi, niin ei se tarkoita sitä, että sinä voi olla se, joka sanoo, että minä tuomitsen kaikki väkivaltaisuudet. Minä tuomitsen kaikki sellaiset teot, joissa ihmisiä raiskataan. Minä tuomitsen kaikki sellaiset teot, jossa kidutetaan ihmisiä. Se on mielestäni ihan yksi selitteistä, että tuomitsee väkivaltaisia tekoja. Oli ne, oli kohteena kuka tahansa, oli tekijänä kuka tahansa. Tuomitsetko sää kaikki väkivaltaiset teot? Kyllä tuomitsen. Kun Eli sä oot absoluuttisesti niin väkivallattomuuden kannalla. Siis jos väkivallattomuudella tarkoitetaan vaikkapa sitä, että sinun kimppuun hyökätään, vaikkapa neuvostoliitto... Haa, nyt mennään heti siihen, että tuomitsen väkivallan niin kuin se on klassisesti ymmärretty tai niin poispäin. Meillä on paljon meidänkin yhteiskunnassa tilanteita, jossa väkivalta itse asiassa katsotaan hyväksytyksi. Esimerkiksi silloin, kun se joudut hyökkäyksen kohteeksi. En mä yhtään puheenvuoroa Suomessa, jossa esimerkiksi olisi ajateltu, että, että on ongelmallista, että meillä hommataan koko ajan niin kuin lisää aseita, jotka on siis väkivaltaan tarkoitettua välineistöä. Onko se väkivaltaan tarkoitettua vai onko se nimenomaan puolustukseen tarkoitettua? Eli nyt jos me halutaan, no, tässä, tässä nyt mennään vähän keskustelua, eli että jos, mitä on väkivalta, jos, jos me saamme loppuun, että jos, jos tässä tarkoitetaan sitä, että, että mennään siihen väkivaltaan oikein syvällisesti miettimään kaikkia niitä, niitä koukeroita siinä, niin sanotaan nyt näin, että jos sinun kimppuun hyökätään, vaikkapa Neuvostoliitto hyökkäsi Suomen kimppuun 1939, niin minun mielestä Suomella on velvollisuus ja oikeus puolustaa omaa olemassaoloa. Aivan yhtä lailla, kun Hamas iski Israelin kimppuun, niin myös Israelilla on oikeus puolustaa sitä omaa olemassaoloa. Ja sotaan kuuluu väkivalta. Niin, eli sä hyväksyt väkivallan toisissa tilanteissa ja tuomitset sen toisissa tilanteissa. Ethän sä silloin voisi sanoa tuomitsevasi kaikkea väkivaltaa. Jos sä haluat näin asian asetella, niin Hei, näin kyllä. Mennäänpä eteenpäin. Seidaan, sä et Tätä vi... mä just tarkoitan sillä, että se jumittuu aina tähän kohtaan. Me, ja me, mä haluaisin me mennä, tähän kohtaan mennä eteenpäin. Kohtaan. Mä, me mä kysyn nyt Joo. Seidalta, että sä twiittasit eilen äh, näin, että palestinalaisten suurin ongelma ovat palestiinalaiset itse suluissa Hamas. Niin sä nyt rinnastat tässä palestiinalaiset ja Hamasin, niin pidätkö näitä jotenkin niinkö samana asiana? No kuten Anna Kontulla tässä toi aikaisemmin esille ja kuten asia niin on, että vuodesta 2005-2006 de facto Gaza on hallinnut Hamas ja, ja se on ihan vaaleilla valittu, valittu valtavasti mun ymmärtääkseni. Valittu ollut viimeksi 2016. Joo, joo ja juuri yritin sanoa, että, että ymmärtääkseni sen jälkeen ei ole pidetty alueella vaaleja ja ymmärrän, että miksi, koska kyseessä on äärimmäinen järjestö. Ö, toisaalta tässä kesällä tehtiin tutkimusta ö, alueella, kysyttiin ihmisten niin kun, näkemyksiä erilaisista puolueista ja, ja, muutenkin heidän poliittisia että yhteiskunnallisia näkemyksiä. Ne oli kyllä aika radikaaleja, että summa summarum voisi sanoa, että, että vähintäänkin ö, tämän tutkimuksen perusteella Gaasan palestinalaiset vähintäänkin sympatisoivat Hamasia. Mutta osittain se johtuu myös siitä, että Hamas tekee kaikenlaisia sosiaalisia projekteja. Että kun on tutkittu, että miten kansanpalestinalaiset suhtautuu tähän terrori-iskuun, mm. niin, niin se, ne luvut on ollut paljon pienemmät, jotka, jotka on sen puolella. Joo, juuri niin kuin sanoin, että, että koska meillä ei ollut vaaleja sitten sen 2005-2006, ja me tiedetään, minkälaisesta järjestöstä on kyse. että Se ei ole demokraattinen liike... Ää, ei, ei, ei ole pro-naisten oikeuksien, oikeuksien puolesta, homoseksuaalien oikeuksien puolesta, äh, haluavat vallan pitää itsellään, äh, syrjäyttää muut vallasta, ja, ja koska tilanne on tosiaan todella äh, tulenherkkä, äh, niin en osaa sanoa, että mikä se todellinen tilanne tällä hetkellä niin kuin siellä on, mutta tämän valossa kyllä vaikuttaa siltä, että, että tuki on suurta hamakselle, ja, ja siellähän on toisiakin tämmöisiä järjestöjä, kuten islamilainen jihad, että että näkisin näin, että toivoisin, että palestinaiset katsoisivat peiliä ja miettisivät, että minkälaisia johtajia sinne saadaan valtaan, kun me saadaan sinne oikeasti demokraattiset vaalit tulevaisuudessa toivottavasti. Anna, saat ollut tämmöisessä palestiinalaisia tukevassa mielenosoituksessa. useissa. Osa, useissa. Niin. Ja näissä on tuota, käytetty esimerkiksi tämmöistä niin hyvin islano, islamofobisena pidettyä, tai anteeksi, juutalaisvastaisena pidettyä iskulausetta Joelta merelle, joka on myös esimerkiksi kielletty lailla tietyissä paikoissa. Niin, minkä takia sä päätit osallistua tähän? No. Ensinnäkin niissä mielenosoituksissa, niiltä osin kun mä oon niihin osallistunut, niin ne ei ole tällaista iskulausetta käytetty. Mä just katsoin ja, eilen itse asiassa ja kyllä oli tämmöisiä panderoleja, se oli ihan yleuutisissa. Sä kerroit Twitterissä sen päivämäärä, että milloin sä oot ollut siellä. Joo, joo, mutta niissä osioissa, mihin mä oon osallistunut, niissä ei ole käytetty. Mutta vaikka oliskin, niin jos sä katsot vielä sen verran, että googlaat vähän, niin sä tiedät, että tätä kyseistä iskulausetta, joka siis perustuu lyriikkaan, niin sitä käytetään useissa eri merkityksissä. Ja sitä niin kuin kansainvälisestikin käytetään useissa eri merkityksissä jos tästä halutaan nyt niin useita eri merkityksiä Onko tämä sama kuin vaikka Siikhailista, että sekin on niin persialainen tervehdys 2500 vuoden takaa alun Ei ole sama asia. On eri asia se, että, että jollakin lyriikalla on eläviä rinnakkaisia merkityksiä. Eri asia se, että sillä on erilaisia historiallisia merkityksiä. Fiksuna toimittajana toki tämän tiedätkin, mutta mä haluaisin kommentoida vielä tätä, palestiinalaisten ja Hamasin samaistamista, että nyt täytyy kuitenkin muistaa, että palestiinalaisista, jotka on Israelin miehittämillä alueilla, niin vain vähemmistö asuu Kaasassa ja, ja tota, palestiinalaisista ylipäätään vain ö, noin puolet asuu Israelin miehittämillä alueilla, Et pelkästään jo se, että vedotaan Kaasassa ö, vankilamaisissa olosuhteissa käytyihin vaaleihin ja sen perusteella vedetään johtopäätöksiä palestiinalaisten mielipiteistä ää, kokonaisuudessa, niin se on, se on asenteellinen kannanotto. Se on tiety, tiety, tietoista äh, niin kuin ihmisten mustamaalaamista, sanoisin tässä hmm, tilanteessa. On, ja lisätä. sitten kun vielä tiedetään, että kaasalaisistakin, niin niistä ihmisistä, jotka nyt ovat näistä Israelin hyökkäyksestä kärsineet. Siis tällä hetkellä kyseessä on tilanne, josta niin kuin useampi YK-asiantuntija on varoittanut, että meneillä saattaa olla kansanmurha. Lausunnot ovat todella poikkeuksellisia verrattuna aikaisempiin tilanteisiin. Niin tässä tilanteessa se, että jotenkin oikeuttaa tätä, tätä niin tilannetta, vedoten siihen, että vuonna 2016 on silloiset aikuiset äänestäneet hamasia, mm. niin... 2006. 2006. 2006, 2006 nyt... Tämäkin on äärimmäisen tässä kaukaa haittaa. Tässä on monta asiaa, mutta otetaan, tämän, otetaan tästä kiinni, kun, kun Anna sanoi, että tämä on tietoista ihmisten mustamaalaamista, niin mustamaalaatko sinä nyt seida tietoisesti ihmisiä tässä? En missään nimessä. Tämä äskeinen... Perusteluni siitä, että, että ikään kuin voidaan sanoa näin, että tuntuu siltä, että Palestiina on sama kuin Hamas, kun otetaan huomioon se, mitä toin esille näistä, näistä vaaleista ää, ja asenteista ja mitä siellä hurrattiin tämän iskun aikana. Mutta toisin myös esille sen, että, että tämä ei perustu vain siihen, mitä ää, tiedämme kaasasta ja kaasan vaaleista, vaan tämä perustuu myös siihen, mitä me nähtiin maailmalla. Eli 70. kun tämä tapahtui tämä terrori-isku Israeliin, niin sen jälkeen seuraavana päivänä ympäri maailmaa lähdettiin Palestinan lippujen kanssa mielenosoittamaan. Ajatelkaapa, jos ää, olisi joku 9-11, sen jälkeen, päivä sen jälkeen oltaisiin menty vaikkapa Saudi-Arabian lipun kanssa, Afganistanin lipun kanssa ää, mielenosoittamaan. Niin kyllä mä niin kun mielessäni näkisin kytköksen silloin, että onko nämä afganitaustaset tai sauditaustaset, sympatisoimassa vähintäänkin isistä. Että et musta tämmöisen terroriskun jälkeen, päiväisen jälkeen lähdetään maailmalla mielennustamaan kansallislipun kanssa, siis lipun kanssa, niin kyllä se antaa, antaa mulle sen kuvan, että nämä järjestäjät, vähintäänkin nämä järjestäjät, järjestäjät tukevat Hamasia tai sympatisoivat sitä. Mm. Mutta on eri asia edelleenkin puhua joidenkin mielenostuksien järjestäjistä, kun puhua Palestiinalaisista, niin etnisenä ryhmänä. Kuka tämä, nämä mielenosoitukset järjesti ympäri maailmaa? Ne no ei on 10 000 000... miljoonaa ihmistä, jotka kuuluvat palestiina, palestiinalaisiin. Siis ei jos edes minä enemmistö sanon, että, näistä kymmenestä miljoonasta. Jos, jos minä sanon, että et vä, vä, tosi iso osa palestinaisista valitettavasti sympatiseeraa Hamasia. Iskun jälkeen ovat liputtaneet tämän iskun puolesta selkeästi näissä mielenosoituksissa. Mä niin, todella toivon, niin, että samanlaisilla se... perusteilla niin mua ei yhdistetä esimerkiksi kokoomuslaisten poliitikkojen erilaisiin ulostuloihin sillä perusteella, että mä satun olemaan suomalainen, kuten hekin. Niin. Mm. Ymmärrätkö tämän logiikan? Että se, ihan, että, ihan täysin... se, että yks, yksittäiset ihmiset tai ryhmät toimii tietyllä tavalla, on eri asia kuin että sä yleistät sen kokonaiseen etniseen ryhmään. Mä en sanonut, että kaikki palestinaiset missään nimessä. Mutta se, että ympäri maailmaa me nähdään mielenosoituksissa palestiinan lippuja ää, ja me nähdään näitä iskulauseita ja, ja, ja lisää porukkaa tulee siihen mukaan. Mä kysyisin näin, että minkä takia me emme kuule että palestinaishallinnon sanomaan, että me tuomitsemme tämän iskun, tai ää, kuulevaan mielenosoituksissa, että hei, että voitaisiko vapauttaa nämä yli 200 olevaa panttivankia, josta ää, esimerkiksi useampi heistä on, on lapsia, Nuorin heistä on alle yksi vuotias. No ainakin on niissä mielenostuksissa, va joissa minä olen ollut, on kaikissa vaadittu panttivankien vapauttamista. Minä en ole kyllä. Siis niitä niissä mielenostuksissa, jotka on tämän tapahtuman jälkeen. No hyvä, pidettiin. että olet kuullut, koska minä en ole tämmöisiä. Haittaisiko sinua, jos olisit semmoisessa tilanteessa mielenostuksessa, jossa tuota värsyä laulettaisiin? From the River to the Sea. Haittaisiko suosi? Se? se riippuu siitä, että missä tarkoituksessa sitä laulettaisiin. Jos sitä laulettaisiin sellaisessa tarkoituksessa, joka viittaa, etnisen puhdistuksen toivomiseen, niin silloin se häiritsi ilman muuta. Mm. Mutta sellaista, sellaiseen en ole törmännyt, niin, tai sellaisessa en ole mukana ollut. Niin siis professori Pamela Nadel esimerkiksi kommentoi just Maikkarille, että tuo slogan ihan yksiselitteisesti tarkoittaa Israelin tuhoamista ja sen asukkaiden murhaamista. Ja se on siis kriminalisoitu esimerkiksi Berliinissä, ja moni muu maa tällä hetkellä pohtii sen kriminalisointia. Sen takia, että näin se ainakin tulkittaa. Mm. Mitä se heidän sumenestään tarkoittaa? Ö, jos nyt nä katsotaan, että mistä tämä From the River, eli Jordanjoelta aina Välimerelle asti, Palestiinan pitäisi olla vapaa. Ja kun me tiedetään, että, että kun Hamas iski, niin Hamaksen ensimmäinen tavoite on tuhota juutalaiset ja tuhota Israel. Ja läpi historian, nyt otan hiukan historiaa, niin, niin tota, Yleinen ajatus on ollut se, että et, ää, Arabit eivät hyväksy ainoa, ää, yhtä ainoaa juutalaisvaltio tuolla Lähidässä. Joten kaikki tietoni ää, mukaan lukien tämmöinen yhteenveto niin voi sanoa, että se tarkoittaa nimenomaan sitä, että ää, se tarkoittaa Israelin tuhoa. Ja, ja se on mun mielestä todella surullista, että maailmassa, jossa on 22 arabivaltiota, niin tuntuu siltä, että monille ei vaan sovi se, että siellä on yksi juutalaisvaltio. Mä voisin kysyä näin, että että miltä semmoinen kuulostaisi, jos mä kuultaisi Pro Israel mielenosoituksista, mielenosoituksissa semmoista slogania, että from the river to the sea, Israel will be free. Mä ainakin tulkitsisin sen sillä tavalla, että ei ole mitään äh, toivoa sille, että saataisiin palestinalainen valtio, vaan että koko alue olisi Israelin vallassa. Näin mä sen asian Mutta se on Israelin vallassa tällä hetkellä, koko alue. Tota, mun Mielestäni, jos haluaa tietää, mitä joku jollakin tunnuslauseella on tarkoittanut, niin kannattaa varmaan kysyä häneltä itseltään, niin sillä saa varmasti sen oikeellisimman vastauksen. Mut mitä tulee tähän tilanteeseen? Kyllähän meillä, äh, niin Israelilaistenkin piirissä on käytetty äärimmäisen tiukkoja puheenvuoroja ihan sieltä niin kuin johtajaportaasta ja siellä ei varmasti ole minkäännäköistä epäselvyyttä siitä, että onko kysymys demokraattisesti valitusta hallinnosta, joka on ainakin Israelin kansalaisten silmissä, niin, niin, jo, jonka edustus on, on pätevä. Muun muassa lausuntoja siitä, että, että, että niin, kaasa on tuhottava kokonaan tai Muita sellaisia vastaavia, jotka viittaa yksiselitteisesti sellaiseen tuhoamisoperaatioon, joka ylittää selvästi niin kuin terroristien, terroristien tai terroristinen järjestön tuhoamisen, tai israelilainen rappiryhmä, joka ottaa kantaa siihen, että että vihollisvauvat, niin niiden tappaminen on ok, mutta ei kukaan ole niin tyhmä, että olettaisiin, että kaikki israelilaiset tai edes israelilaisten enemmistö ajattelisi näin, en minä ainakaan oleta. Sen takia, että sieltä tällaisia lausumia esitetään. Seida, mitä sä ajattelet tästä niin Israelin vastaiskusta, että siellä on tosiaankin nyt kuollut tuhansia ihmisiä. Joidenkin arvioiden mukaan me ollaan nyt Kansan se on Hamasin, Hamasin johtaman niin arvioiden ää, varassa, yli 10 000 ihmistä. Tämä ei ole, ole niin vahvistettu luku, mutta kuitenkin siellä on, kuolee koko ajan ihmisiä. Ja tosiaankin YK on riippumattomat tarkkailijat varoittaa kansanmurhan riskistä. Et, et, tota, ja puhuu siitä, että Israel käyttää käyttää tuota nälkään nälkäännäännyttämistä aseena. Niin onko Israel mennyt jo liian pitkälle? Öö, jos otetaan huomioon se, että, että mitä tässä on tosiaan tapahtunut. Öö, ensin Hamas iskee Israeliin ja sitten toisen maailmansodan holokaustin yhden päivän aikana ei juutalaisia tapattu niin paljon kuin on tapettu. Että narratiivi usein on, on se, että, että täällä isketään Israeliin. Ihan vuosien varrella ollaan, ollaan tai niin kuin historian saatossa ollaan nähty. Ja kun Israel sitten vastaa näihin, niin sitten puhutaan tai vastapuoli puhuu, että hei me ollaan viattomia ja, ja tota, että nyt meidän kimppuun niin kuin hyökätään. Tarkoitan tässä Hamasia ja johtoa. Öö, Mä en osaa sanoa, että mitkä ne toimet tällä hetkellä. En, en tiedä kaikkia tilastoja, niin kuin sä toit esille, että mitä siellä oikeasti nyt tapahtuu, koska mun ymmärtääkseni toimittaja ei päästä sinne. Mut yksisieliteist... Israel ei päästä toimittajan kanssa. Mutta yksiselitteisesti voin sanoa niin, että, että Israelilla on oikeus puolustaa omaa olemassaoloaan ja Israelin on hyvin tärkeää, kuten kaikkien valtioiden, jotka puolustaa itseään, on varmistaa, että se... Öö, jälki, mikä sieltä tulee. Eli kun sodassa kuitenkin aina viattomia kuolee, niin pitäisi pyrkiä mahdollisimman vähäiseen siviilien kuolonuhreihin kun näissä näitä iskuja tehdään, mm. kun lähdetään hamasia tuhoamaan. Eli on erittäin tärkeää, että pidetään huolta siitä, että ihmiset saa ruokaa, ihmiset saa sähköä, äh, ihmisten perustarpeista huolehditaan ja varmistetaan nimenomaan se, että niitä kuolonuhreja ei tule ja iso, iso määrä. Että se on jokainen äh, kuollut siviili lapsi, se on Todella valitettavaa, erittäin mm. surullista yten, kaikissa sorissa. Miten ne ei saa ruokaa eikä sähköä, eikä perustarpeista huolehdita, eikä lääkkeitäkään sinne öö, tule? Ky kyllä, sinne tuodaan, Israel, Israelin armeija on tuonut sinne öö, näitä erilaisia tarpeita. Ja pitää huomioida sitä, että esimerkiksi tämä sairaala, mikä on nyt ollut uutisissa, tämä ilmeisesti Gazan isoin sairaala al niin Yhdysvaltain tiedustelupalvelu muun muassa on todennut, että, että Hamas toimii, Hamasin verkosto, tunneliverkosto toimii siellä sen alla. Niin kysyisin näin, että, että kaikki se tuki, jonka Hamas on saanut, rahallinen, taloudellinen, Äh, muutuki, niin, niin sen sijaan, että ol, oltaisiin näitä varoja käytetty palestinaisten äh, elinolosuhteiden parantamiseen, niin se on käytetty nimenomaan äh, enemmänkin tuhoamaan toista osapuolta, eli juutalaisia ja, ja tota, Israelia. Eli tilanne on erittäin vaikea Israelille, mutta sanoisin näin, että, että on erittäin tärkeää, että, että ne vauriot äh, kansalaisille sivileille pitää olla todella vähäiset. Niin, va, niin, pienet kuin vaan mahdollista. Uskotko sä siihen, että kun Israel sanoo, että pyrkii kaikkensa, pyrkii saamaan ne sivilit sinne etelään, Etelä-Gaasaan ja pyrkii varoittamaan. Siellä on siis Israelin armeija on lähettänyt lähes 5, 5, miljoonaa tekstiviestiä, soittanut 6 miljoonaa puhelua, tiputtanut noita lentolehtisiä. Niin uskotko, että pyritään minimoimaan sivileiden määrä. On tärkeää ymmärtää, että tässä käynnissä olevassa konfliktissa on käynnissä myös rankka propagandasota molempiin suuntiin ja kaikkiin tietoihin on syytä suhtautua erittäin kriittisesti. Mutta aikaisemmista konfliktista, aikaisemmista kaasan pommituksista meillä on ää, riippumattomien tutkijoiden raportteja, jotka osoittaa yksiselitteisesti, että Israel on toteuttanut mielivaltaisia pommituksia, on tietoisesti Tappanut lapsia, vammaisia, naisia, sellaisia ihmisiä, jotka on pitkän matkan päässä identifioitava vissa joksikin muuksi kuin terroristiksi. Ja on myös osoittanut näitä iskuja sellaisiin alueisiin, jotka on selvästi kansainvälisen oikeuden mukaan merkattu niin kuin pakolaispaikoiksi, jopa, jopa semmoisiin kohteisiin, joihin he itse on kehottanut ihmisiä pakenemaan. Tämä siis tiedetään. YK ja ihmisoikeusjärjestöjen raporttien osalta aikaisemmista pommituksista, jotka on ollut vähäisempiä suhteessa tähän. Nythän sinne on pudotettu pommeja kahden Hirosiman pommituksen verran, nyt ainakin tämä on ehkä jo vähän vanha tieto. Eli tuhot on huomattavasti laajempia kuin silloin. Ja mitä tulee tähän tarvikkeiden toimittamiseen alueelle, niin suhteessa siihen väestömäärään kaikki kansainväliset järjestöt ovat yksimielisiä. Että ne ei mitenkään riitä niin estää sitä humanitaarista katastrofia, joka siellä on käynnissä. Tästä on niin kuin, vaikka siitä, että onko käynnissä kansanmurha, me emme tiedä. Meillä on varoituksia, mutta me emme tiedä. Mutta se tiedetään varmasti, että se tapa, jolla Israel kollektiivisesti rankaisee aluetta, muun muassa estämällä, estämällä niin riittävän juomaveden saannin sen jälkeen, kun muuten aikaisemmissa sodissa on pommittanut omat vedenpuhdistuslaitokset tuusan nuuskaksi sieltä Kaasasta, niin, niin se on kollektiivista rankaisemista, joka on kansainvälisen oikeuden vastaista. Eli me tiedetään kyllä se jo. Että kansainvälistä oikeutta tässä rikotaan. Se, että kuinka rankasti rikotaan, se jää sitten myöhempien raporttien selviteltäväksi. Musta on niin kuin erikoista, että, että niin useissa puheenvuoroissa jatkuvasti vaaditaan Israelilta tätä, sitä ja sun muuta, mutta ei samanlaisia vaatimuksia satele Hamasille, palestinaiselle hallinnolle. Vaikka tässä tapauksessa, kuka tämän kaiken aloitti, niin se oli Hamas niin pidän hyvin erikoisena, että, että nimenomaan kun kyseessä on juutalaiset ja Israel, niin hirveä tuomitseminen lähtee ja pinpointetaan tietynlaisiin erilaisiin ää, asioihin ja, ja käytetään sellaisia kovia sanoja, kuten kansanmurhaa. Voisin sanoa näin, että Israel tekee aivan todella surkea työtä, jos sen tarkoituksena on kansanmurhata ihmisiä. Kun me tiedetään, että Gazassa on ää, viimeisen sadan vuoden aikana populaatio on kasvanut ihan mielettömästi, että uskoisin näin, että kyllä Israel pystyy parempaankin kansanmurhaan, jos se sitä haluaa. Eli toisin sanoen missään nimessä sellaisesta ei ole kyse. Ja kun puhutaan tämmöisestä ryhmästä, joka on jatkuvasti ollut Arabien iskun kohteena 40-luvulla, 60-luvulla, 70-luvulla ja niin edelleen. Ja kun sitten Israel pyrkii siellä omaa olemassaoloaan, hengityskoneessa olemaan ja, ja tota, elävöittämään sitä yhteiskuntaa ja myös tarjoamaan Arabeille hyvää elämää Israelissa niin ei tunnu kelpaavan, vaan katsotaan kaikkia niitä haitallisia, niitä kielteisiä asioita siinä toisessa osapuolessa, eli itse asiassa tässä vähemmistössä huonossa asemassa olevassa Israelissa. Mitä sille Hamasille sitten pitäisi Anna Kontula tehdä? Pitäisikö se vaan antaa olla siellä vallassa vai pitäisikö se syrjäyttää vallasta? Hamashan on sanonut useita kertoja, että, että, se haluaa, että se haluaa Israelin tuhota. Niin Hamasista pitää tietysti päästä eroon, se on aivan selvä. Ja Hamasin vastainen taistelu on mun mielestäni aivan oikeutettua taistelua. Mutta taistelua terrorismia vastaan tappamalla pikku niin se ei, se ei ole oikeutettu. ei minun mielestäni, eikä kansainvälisen oikeuden, Miten siitä oikeuden mielestä. sitten päästään eroon. Terrorismista. Yleisesti mun mielestäni oleellinen kysymys tässä on, on terrorismi, ei vain yksi terroristijärjestö, niin Terroristista, mistä yleisesti päästään eroon, pyrkimällä eroon niistä olosuhteista, jotka tuottaa terrorismia. Eli toisin kuin kun hän tässä väittää, niin asiat eivät alkaneet 70, vaan asiat ovat alkaneet vuosikymmeniä sitä ennen. On tietoisesti kuljettu sellaista tietä, jota me niin kun, hyvin tutkimuksen valossa tiedetään, että Tämä nostaa nostaa niin kuin todennäköisyyttä terrorismiin merkittävästi. Ei se ole sattumaa, että jossain päin maailmaa kehkeytyy terroristia hyökkäyksiä ja toisessa päin maailmaa niitä on sit huomattavasti vähemmän. Mm. Ei se ole sattumaa, vaan syntyy, niitä syntyy sellaisissa olosuhteissa, kun on paljon ää, ihmisiä, joilla ei ole näköalaa, joilla on hyvin vahva epäoikeudenmukaisuuden kokemus ja joilla ei ole muita keinoja. Niin kuin, korjata sitä huonoa tilannettaan. Niin sellaiset, sellaiset tekijät tuottaa pohjaa terrorismille. Ja esimerkiksi nyt, jos ajatellaan Israelin tilannetta, se hyvä elämä, jota, jota ä, mielestäsi Israel nyt tarjoaa näille palestiinalaisille, niin se tarkoittaa apartheid-järjestelmää, joka muun mm. muassa tarkoittaa sitä, että siellä on vankiloissa ilman oikeudenkäyntiä lapsia. Jälleen Siellä, kova, kova, termi apartheid, niin kuin tämä kansanmurha. Apartheid, mä, mä käytän vain sellaisia termejä, joita kansainväliset ihmisoikeusjärjestöt käyttävät. Mä en keksi näitä ja muun muassa tätä kansanmurhatermiä en ole käyttänyt ennen kuin erittäin autoritatiiviset tasot sitä, sana. Autoritatiiviset taso, tahot sitä käyttää. Joo, siinä vaiheessa, kun asia on erittäin hyvin perehtyneet, kansainväliset ihmisoikeusjärjestöt katsoo aiheelliseksi sitä käyttäen, siinä vaiheessa mä katson aiheelliseksi sitä käyttää. Ja, tai ajatellaan sitä, että pelkästään Israelin alueella, jossa kuitenkin palestiinalaisten asema on hiukan parempi, siellä on erilliset koulut palestiinalaislapsille, joiden rahoitus on yksi kuudesosa juutalaisten koulujen rahoituksesta. Mm. Käytetään eri teitä eri niin oikeusjärjestyksen piirissä palestiinalaiset kuin israelilaiset. Siis... Onko, onko sinä se, mieltä, että siellä ei tapahdu apartheidia? Ei, missä... jotkut tietyt ei... ihmisoikeusjärjestöt puhuvat apartheidista, mutta kaikki eivät suinkaan puhu. Ei, ei, missään nimessä. Että mun mielestä se on historiattomuutta ja, ja tämä tämä apartheid viittaa tähän Etelä-Afrikkaan, en ole tutustunut Etelä-Afrikan historiaan ja, ja, kaikkeen siihen, mutta, mutta se, että tämä apartheid nyt kytketään niin Israeliin, kun me tiedetään, että että Israelissa äh, asuu äh, noin, tai koko Israelin väestöstä noin 18-20 prosenttia on Palestiinan niin arabeja. Ja, ja heillä on, äh, mun tietääkseni, ihan samanlaiset kansalaisoikeudet. Tietysti äh, tiettyjä eroavaisuuksia on, mutta mun ymmärtääkseni heitä on ihan siis korkeimmassa tai niin oike, oike, oikeudessa siellä, niin siellä on parlamentissa äh, ja, ja he ovat niin kuin, Useimmat heistä ovat ovat ymmärtäneet Israelia ja ovat Israelin tämän puolustuksen takana. Mä sanoisin näin, että jos otetaan esimerkkinä tälle historiasta, että ympäröivissä arabimaissa, islamilaisissa maissa on asunut tuhansia ja tuhansia juutalaisia, niin historian saatossa kaikista näistä arabimaista lähestulkoon on hävitetty tai tapettu juutalaiset. että Esimerkiksi Israelissa asuu tällä hetkellä useat heistä ovat niin Lähi-idän, muiden alueiden, esimerkiksi Irakin juutalaisia. Eli selkeästi on niin, että arabimaissa on juutalaisen vaikea asua, mutta juutalaisvaltiossa siellä on kyllä tilaa arabeille asua. Hei, Anteeksi, sanoitko sä nyt, että, että niin Israelin alueella asuvat palestinalaiset tai vai sanoitko Israelin, Israelin niin kuin, vallankäyttöpiirissä olevat palestinalaiset joka tapauksessa, että he ymmärtävät ja hyväksyvät nämä Israelin toimet nyt tällä hetkellä, niin kuin sanoit? Osa heistä kyllä. Osa heistä? Kyllä, kyllä. Kuinka iso osa? sitä en osaa sanoa. Sitä en osaa sanoa mutta... Kaksi niin kuin, vai kolme? Niin kuin prosenttia. Niin, kuinka iso osa, siis puhutaanko me nyt merkittävästä kannatuksesta vai puhutaanko siitä, no, että olet on, muutaman lausunnon nähnyt jossain? Se on niinku detaali, en osaa siihen sanoa. En ei o, en se, osaa, on detalji, se on detaali, se on tärkeä asia. Joo, mutta en osaa siihen, siihen sanoa. Mutta no toisaalta voitaisiin sanoa, että kun, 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 aikaisemmin toin esille, että, että valitettavasti useimmat palestinaisryhmittymät vähintäänkin sympa sympatisoivat Hamasia niin Gazassa kuin näissä mielenosoituksissa, niin osaatko sinä sanoa näitä prosentteja? Tuskinpa niitä prosentteja olemassa. En, en mä sen takia esittänyt sellaista väitettäkään, koska Mä vastaan niistä väitteistä, joita itse esitän. Mutta sen mä tiedän, että, että Fatahin piirissä ei olla missään vaiheessa oltu erityisen innostuneita Hamasista. Ja se on ihan yleistä tietoa, koska he on kilpailijoita keskenään. Ketyski. Ja itse asiassa Hamashan aikanaan perustettiin Israelin tuella nimenomaan horjuttamaan näitä pitkälti, jos ei nyt vasemmistolaisia, niin vasemmistohenkisiä palestinalaisten johto. On, tämä on, on huvittavaa, kun tavallaan katsoo teidän Twitter-sivuja, X-palvelusivuja, mitä ne nykyään onkaan, niin te puhutte niin samasta tilanteesta, mutta aivan eri asioita nostatte esille. Ja nytkin kun kuuntelee teitä, niin te olette niin kuin hyvin vahvasti, niin sä Palestiina ja sä olet niin Israelin näkemyksiä, ymmär, ymmärrätte enemmän. Mistä se johtuu, että vasemmisto näin perinteisesti ymmärtää enemmän Palestiinaa ja oikeisto Israelin? Mistä tämä johtuu? Tota, ensinnäkin, mä kyllä pyrin ymmärtämään molemman puolen näkemyksiä ja, tai kaikkien puolin näkemyksiä. Ja Mutta sä oot siellä Palestinan miekkareissa etkä Israelin Israel miekkareissa. Ja, ja mä, en, mä en halua, halua, myöskään, myöskään niin, ajatella, että tässä on vain kaksi näkemystä. Mä toivoisin, että suomalaisessa keskustelussa ymmärrettäisiin laajemmin, että molemmilla puolilla on useita erilaisia näkemyksiä. Mutta ei näytetä ymmärtävää, ainakin itsekö kun katson, että tuttavia, niin mun vasemmistolaiset kaverit on ihan selkeästi, niin pro-Palestina pro ja oikeuslaiset pro israel mutta Ja, se, ja mikä... tavallaan ikään kuin siellä olisi niin oikeassa ja väärässä, hyvikset ja pahikset, koska eihän ei. se koskaan näin yksinkertaista ole. Tietenkin. Mä en pysty puhumaan sun vasemmistotuttavies puolesta, mutta se mikä siellä on aivan selvää. Ja niin kuin kiistatonta on se, että voimatasapaino ei ole niin kuin tasassa, vaan että niin kuin sekä aseellinen voima että myös valta on selkeästi toisella osapuolella. Ja se, mikä myös on ihan niin kuin kiistaton fakta, on, että uhriluvut on selkeästi toisella puolella. Eli ei ole olemassa kahta yhtä vahvaa osapuolta vaan on olemassa sel, selvä niin kuin vallan epäsuhta. Ja mä oletan, että se, minkä takia niin monet vasemmistolaiset kokevat tämän niin ongelmalliseksi, on se, että tässä on voimakkaampi, joka sortaa sellaista, jolla on vähemmän voimaa, ja aika niin kraavein keinoin, siis selvästi, sellaisen keinoin, jotka ei ole kansainvälisen oikeuden silmissä mitenkään hyväksyttäviä. Niin tämä on varmaan se, mikä. Mutta Su Suomessahan on ollut myös paljon vasemmistosympatioita Israelia kohtaan alkujaan. Että mullakin on sukulaisia, jotka on ollut kipputseilla vapaaehtoistöissä aikana ennen kuin levisi laajemmin tieto siitä, että miten palestinalaisia alueella kohdellaan. Että siellä oltiin hyvin innostuneita tästä niin kuin Israelin oletko, valtioprojektista. projektista. samaa mieltä Anna no sanon näin, että, että kun Anna sanoi, että on toinen vahvempi osapuoli Israel, siitä mä olen samaa mieltä ja sanoisin, että luojan kiitos, koska jos Israel olisi va vahva, niin juutalaisia ei olisi lähi eikä meillä olisi Israelia, vaan se koko alue olisi Arabien vallassa ja, ja sitten saataisiin niin 23 lisää arabivaltiota. Öö, mä sanoisin näin, mä en osaa sanoa, että miksi juuri tällainen asetelma on, että vasemmisto tukee Palestinaa. Varmaan siinä on, en tiedä koen, että siinä on varmaan sellainen, että tämä on heikompi osapuoli ja vähemmistö, vaikka mun mielestä se logiikka nyt ei ihan pidä paikkaansa. Siis näin, näin olettaisin, koska tota, kuitenkin tässä tilanteessa juutalaiset on vähemmistönä. Mä voin itse asiassa, mä en puhu oikeiston puolesta, vaan puhun omasta puolestani. Mun oma tausta on, on että mä oon kurtitaustainen öö, tunnetaan, kurdit tunnetaan maailman suurimpana kansana ilman maavaltiota. Ja ö, olen opiskellut poliittista historiaa ja tutustunut nimenomaan tässä ö, lähidän kysymyksessä, kurtikysymykseen. Ja kerta toisensa jälkeen historian saatossa on saanut huomata, että kurdeja on tuhottu islamin nimissä. Ja samaa huomaan juutalaisten kohdalla. Islamin nimissä, ö, ö, kuten tässäkin huomattiin Hamas, Hamasin iskussa, niin, niin haluttiin tappaa juutalaisia. Niin, ö, kun mä näen, että, että miten islam levittäytyy maailmaan, siis kolon, kolonialisoi monia eri maita, kuten Egyptiä ja muita, teki niistä arabilisoi näitä alueita ja yritti jopa arabilisoida Irania, eli eri fars, fars, farsinkieltä äh, hävittää sieltä ja, ja kurditkin osaksi arabi-ryhmittymää. Arabi me huomataan, että esimerkiksi äh, Irakissa, kuten, kuten äh, mitä Turkkikin tekee, niin, niin äh, alueita siis nimiä vaihdetaan ja, ja, ja henkilöitä, ihmisiä otetaan pois kylistä ja sinne asetetaan ää, muita ryhmittymiä, niin, niin jotenkin tämmöisenä valtiottomana kansana, tietäen, siis asunut ää, viisi ensimmäistä vuotta Irakissa pakolaisleirillä ja kokenut ää, rasismia ja, ja tiedän, millä tavalla kurdeja on kohdeltu. Ja kun mä havaitsen aivan samaa juutalaisten kohdalla ja, ja, ja sitten havaitsen sen, että miten samankaltaisia on nämä, nämä taustat, juutalaisten ja kurtilaisten niin kuin historialliset taustat siinä, että molemmat on levittäytynyt ilma, ympäri maailmaa diasporassa, kun ei löydy paikkaa, niin, niin sanon näin, että luojan kiitos, äh, tota, juutalaiset ovat pystyneet muodostamaan itselleen oman valtion, ja, ja tota, koska jos sitä valtiota ei olisi, niin, niin me nähdäisiin lisää hävityksiä, juutalaisten hävityksiä ympäri maailmaa. Että tämä on niin kuin, ehkä tämmöinen niin kuin oma tulokulma tähän näin, että, että kun on asunut siellä, on opiskellut, Tätä, tätä aluetta ja, ja se historia. Ja ymmärrän tavallaan, että mistä siinä niin kuin, on kyse. että et Kuinka paljon valitettavasti islamilaisessa kontekstissa on juutalaisvastaisuutta, antisemitismiä. Mm. Anna Kontunen. toihan on ihan naurettavaa, kun ajatellaan, että mitä juutalaisten historia kristillisessä kontekstissa on ollut. Et, jos jossain niin nimenomaan kristillisessä maailmassa on ollut... Niin kuin erilaista antisemitismia ihan tällaisesta kepeästä syrjinnästä kansanmurhaan asti. Ja jos nyt jotenkin nähdään tämä islamilaisena ilmiönä antisemitismi, niin se on. Se voi olla se sekä on että, se että Se on yksinkertaisesti, se se yksinkertaisesti harhaanjohtavaa. Koko ongelmahan <coughs> käynnistyi siitä, Anna, että, että, tästä, et, kri sanoa. että kristilliset valtiot. Sen äh, katastrofin jälkeen, mitä toinen maailmansota oli tuon tullessaan, päätti ratkaista omat ongelmansa sillä, että sysäsivät niin kuin, juutalaiset, äh, juutalaiset äh, perustamaan Israelia Put sinne, minne, minne, minne niin, tota, se on nyt perustettu. Me ei nyt voida ihan hirveän paljon pidemmälle tähän keskusteluun mennä, mutta miten, me, miten tämä konflikti nyt ratkaistaan? Ihan lyhyesti, tiivisesti tähän loppuun, saadaanko me kahden valtion malli sinne jossain vaiheessa? Mä en ole ottanut kantaa myöskään kahden valtion malliin sen takia, että mä ajattelen, että paikallisten ihmisten siellä pitäisi ratkaista, haluavatko he yhtä vai kahta vai montaako valtio. Musta oleellista olisi, että, että noudatetaan kansainvälistä lakia, noudatetaan kansainvälisiä ihmisoikeussopimuksia, ei tapeta siviilejä, ei jätetä ihmisiä ilman juomavettä, ei laiteta ihmisiä vankilaan, vankilaan ilman tuomioita, niin poispäin. Tiivisti ja lyhyesti loppu. Öö, ollaan puhuttu paljon tulitauosta, tulitauko nyt. Mun mielestä se edellyttää tiettyjä asioita. Hamaksen pitää laskea aseensa, vapauttaa panttivangit öö, ja olla suostuvainen siihen, että nämä, jotka ovat, ovat iskun takana, niin he tota, joutuvat oikeuden eteen öö, vastaamaan näistä teoistaan. Ja kysymys kahden valtion mallista, niin, niin se on erittäin, erittäin aikaista. Tästä puhua. ja Kuten vähän Anna sanoi, että, että se on heidän käsissään siellä tästä, tästä niin päättää, niin yksi asia, mitä me tarvitaan, on, että täytyy näiden bussiiskujen Israel, Israeliin, mitä tehdään, niin niiden täytyy loppua, terrorismin täytyy loppua ja vihan molemmin puolin täytyy, täytyy loppua. Eli kun me todella halutaan rauhaa, se, se, se on niin kuin mitä Martti Ahtisaari sanoi, rauha on tahdon asia. Ja varmasti molemmat. Tai kaikki meistä haluamme rauhaa sinne. Kyllä. Kiitos oikein paljon teille tästä keskustelusta. Kiitos. Kiitos. Ja kiitokset myös katsojille. Me nähdään taas ensi viikon torstaina. Moikka!